active. Maalle en nähnyt. Tulevat, ne heittää eka kymmenet granaatit tänne. On midi. Aala. Mäpä sotan nyt sen maratoon. Search and destroy. Joo. Destroy the objective! We got the bomb! Tulee. No niin on minäkin. One shot siinä menee A ylös. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Niin nää ei edes käytä mitään perkki. Miksi ne ei käytä bandolieria? Ei luultavasti kyllä ketään. En oo varma. Oo. Rikkonaisen yläkerrassa. Ihan one-shotti siellä. Vieläkin one-shotti siellä rikkonaisen yläkerrassa. Kolme ja neljä purstia, ammuin kaksi kertaa sitä ja sitä seinän läpi, niin ei varmaan. Ei niinku. Se tappoi sen toisen, ne oli peräkkäin, niin se oma tappoi sen oma. Otetaan hias A. Midiin tulee toinen. Sain. Good job, team. Get ready for the next round. Hei, midistä pystyis varmaan purskeen nopeita defulla, jos haluu. Se rikkonaisen ylös tulee yksi. Jäi, meni siihen ylös. Se on periaatteessa aika lailla pussissa tuolla ylhäällä.
Ai. En oo varma. Ei. En oo varma. Rikkonaisen yläkerrassa. Good job, team. Get ready for the next round. Oi vittu, se mietti, et saatana siitä. Kävi siinä. Mistä se ampuu? Varo. Onko se ylhäällä vai alhaalla? Alakerrassa jo on. Mua pelottaa, että missä se toinen meni. Elää kuole sillä. Pommin takaa ihan vannusotti. Viimeinen on aalla. Tulee tota... Saattaa tulla sun päällesi. Saattaa puskea. Joo. Ei joko A tässä kakkoskerroksessa. A kakkosessa siinä pihalla. Minnekä päin? Heikko tuva. Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Mennäänkö pusketaanko peen? Ei me tätä nyt enää voi. Midistä. Flasheissa midissä. Rikkonaissa on toinen. Vittu, mä heitin sitä granaatilla sitä päähän.